konttimatkalla. Saatiin aarakeikka, eli tulos mäen päällä olisi iso joukkotappelu ja rautakolimit alakynnessä. Nyt on kiire. No ensin mennään. Poliisi! Tuo pidätetty. Täällä on kuulkaas vielä yksi. Mihin sä menit? Pysähdy! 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 No niin. Maahan. Pytän! Teleporttaantui putkaan. Onko tää mitään henkilövahinkoja? Onko henkilövahinkoja? No minulle kyllä tuli vammoja tänne rintaan, mutta ei se pahempi. Entä sinulle? Ei mikään. Entä sinulle? Mulla on vielä vammoja muuten. No joo.